Jari, morjesta. Se on kuulkaa joulukuu nyt. Jos ei ole vielä tullut laitettua, niin nyt on aika laittaa talvivaloja, jouluvaloja, kausivaloja. Kaikilla on niin eri nimityksiä, mutta meillä niitä taitaa kutsua kausivaloiksi. Ehkä joskus jopa jouluvaloiksi. Mut hei, mukava, että klikkasit videolle. Laitetaan vähän jouluvaloja meille, kausivaloja. En mä tiedä millä nimellä mä niitä kutsuisin. Mutta tuli hankittua semmonen erilainen valo. Niin katsotaan mikä se on ja se vissi vaatii meiltä jotain kasaustakin. Niin kuin näkyy, niin meillä on tontut tullut jo mukaan. Mutta tämmöinen tuli hankittua. Lumiukkovalaisin. 90 senttinen ledivalaisin. Eli katsotaan, kun se vaatii meiltä nyt kasausta tässä ensin. Ja sitten nyt ajattelin kokeilla, kun edullisesti sai tämmöiset aurinkopaneeli ledinauhat. Niin katsotaan toimiiko ne tai kuinka ne toimii. Niin viritellään nekin tänään tonne ulos. Mut aloitetaan tästä. Jaha. Kaikki ensin pois. Kaulahuivikin on erikseen. Noin. Sitten nuo osat ilmeisesti laitetaan noin yhteen. Elikkä sitten tuo osio menee tuonne. Sitten me saatiin se tuohon osioon. Sitten meidän täytyy laittaa siihen ukolle nuo se kätöset. Tonne mennään. Noin. Ja toinen puoli. Noin. Sitten meidän täytyy vielä tuo kaulahuivi viritellä sillä. Tällainen hänestä nyt tuli. Moikku! Sitten käydään kattoo kuules vähän pihalla, että mihkä me tää ukkeli saatas. Tarkka paikka on vähän vielä mietinnässä. Se voisi olla aika hyvä. Johtokin riittää hyvin virtalähteeseen. Muuten ei ole lunta, mutta on paha lumiukko. Sinne meni meidän luminen ukko. Ja sitten laitetaan nämä
kennovalot. Nyt kun mä luin näitten ohjeita, niin mä tajusin, että niissä ei puhuta mitään sisäisestä ajastimesta. Yleensä niissä on ajasti. Voi vitsi, jos noissa ei oo. No, laitetaan ne kuitenkin ylös ja katsotaan miltä näyttää. No niin, tiedä näkyykö kamerassa, mutta tommosta ohutta vaijeria siinä tulee ja tommoset aurinkopaneelit. Niissä semmonen sisäinen akku on. Ja siellä ne juoksee. Ja tuolla on toi toinen paneeli. Nyt me otellaan pimeän tuloa ja katsotaan, että mä kytken ne silloin päälle, että olisiko niissä joku ajastin. Samalla katsotaan sitten, että miltä näyttää meidän lumiukko. Ja mitäs muita kausivaloja. Tämä niitä kutsuu silti jouluvaloiksi. Et mitä muita jouluvaloja meillä sitten täällä vielä on. Mut katsotaan kun tulee pimeetä. No niin, en tiedä näkyykö mutta pimeys on tullut, niin päästään tsekkaamaan nää miltä nää vähän näyttää. Eli meillä on myös tässä autotallin seinälle tehty tommonen valohommeli. Ja tossa on ne, mitä laitettiin justiin, noi köynnökset. Noi on ne aurinkopaneeleilla toimiva. Ja niissä oli itse asiassa toi hämäräkytki. Ne itsekseen sitten lähti hämärällä päälle ja aika kivasti ne toimii. Ja kulmassa tuolla näkyykin lumiukko. Onpa kivan näköinen. Ja toi oli jossain tarjouksessa, ei maksanut kuin vissiin 20 ledillä. Toimii. Toi on ihan kivan näköinen. Sitten menee tohon meidän nuotiopaikalle tuo väriköynnös. Yksi väriköynnös siitä vielä puuttuu. Se mun täytyy laittaa, mutta kun vietellään joskus aikaa tuossa nuotiolla, niin ei tarvi muuta kuin nuotion tuli ja sitten toi köynnös, niin näkee ihan hyvin. Mutta toi on kyllä kiva jotenkin toi lumiukko. Mut hei, kiitos, että olit katsomassa ja mitähän kivaa meille keksitään seuraavalla.